jäi kuitenkin positiivinen fiilis, että nyt mä sain pari kovaa vetoa tossa ja tuntuu, että keuhkot on auki ja sillä tavalla positiivinen mieli jäi tästä päivästä, että huomenna sitten on mun lempimatka ja uskon, että nyt sitten siellä pystyn petraamaan kyllä. Minkälaisilla odotuksilla lähdet siihen huomiseen kilpailuun? Nyt pitää ihan tällainen perinteinen klisee ottaa, että teen parhaani ja katsotaan mihin se riittää. Että kuitenkin niitä kisoja mulla on niin vähän alla tässä viimeisen reilun kuukauden aikana, että on niin kuin vaikea sanoa, että mikä se ihan varsinainen sijoitus on. Miltä tuntuu kilpailla juuri täällä Lahdessa? No siis aivan ihana siis sillä tavalla, että tuossa kun hiihti jo aika ajoa, kun sit ihmiset kannusti sillä, että ne tuntui niinku, siis oikein, sai kunnolla potkua lisää, että et tuntui, että vaikka on ollut niinku epäonnistumisia itsellä, niin silti ne jaksaa kannustaa just mua, että se oli tosi ihanaa.